Terve. Diesel lämmittimistä. Näitähän on nyt paljon laitettu autotalliin kaikkia. Tässä on minun versio siitä pakokaasun lämmön talteenotto ratkaisu, joka on toiminut 2 talvia tosi hyvin, että ei ole mitään ongelmaa. Ja palamisen mukana tullut vesi poistuu pakoputkesta ulos. Ja ratkaisuhan on yksinkertaisimmillaan tämmöinen näin. Elikkä kun pakoputki tulee, se menee tuonne, otetaanpa suojamaan, jolla ysäsi sitten pultit pois. Elikkäs siinä on RHS-putkia vaan, joka kiertää tuolla lailla noin ristiin rastiin ja sitten se pakokaasut poistuu tuolta pohjalta. Putken pohjaa on tavallaan tuo poistoaukko tuon RHS:n pohjan pinnan kanssa samalla tasolla. Ja sitten mulla on tuolla vanhasta lämpöpuhaltimesta se pelkkä puhalinmoottori, joka puhaltaa tuon läpi vielä. Ja tämä puhalli on täällä täysillä. Niin mäpä voin näyttää. Tämä on täysillä täällä ja ollut jo 2-3 tuntia ja ei häviä, että kättä lämmittää. Ja niin. Voitais käydä kahtoo pihalta, miltä siellä näyttää. Mennäänpä tästä. Ja luntakin satelee komiasti. Niin kuin näkyy. Vettä tulee pakokaasun mukana ja poistuu tuolta aika kivasti, että sieltä tämmönen on mun ratkaisu ja jännä nähdä, että miten pitkä se juoksus on, mutta näin on pelannut kyllä hienosti, että ei voi moittia, että tämmöstä.